Airsoftin Lahnuksen pelialueelle. Tämä pelialue on kauttaaltaan aidattu ja se jakaantuu kahtia tämän tästä kulkevan tien toimesta. Ja se päättyy hirvikivääriradalle. Alueella on kolme ampuma-aluetta, hirvikiväärirata, haulikkorata ja pienoiskiväärirata. Ja off-game-alue sijaitsee tässä. Tänään poikkeuksellisesti meillä ei ole varsinaista aseen käsittelyaluetta, koska tuossa on niin paljon mutaa ja muuta, niin aseita voi säilyttää joko tuolla off-game-alueen pelialueen puolella tai sitten varmistettuna ja lipas irti aselaukuissa. Sanotaan väliin, että meillä ei ole nyt ase, noita telineitä. Suosittelen, että pistäkää vaikka auto takakonttiin tai aselaukkuun suoraan. Ottakaa akku irti, jos se on helposti irrotettavissa. Ja hopin säätö ja muut testilaukaukset tapahtuu pelialueen suuntaan tietä pitkin, mutta ei pelin ollessa käynnissä. Täällä ei saa silloin ampua ollenkaan. Kun poistat tästä offpadelta, pistäkää suojalasit tai maski päähän, kun metsä tonne noin, koska siellä jos ammuskellaan, niin siinä on vaara, että osuu. Pelialueesta sen verran, että kun tuolla on niitä työkoneita ja rakennuksia ja muita laitteita, niin niitä ei saa käyttää suojana. Niihin pidetään ainakin 5 metrin turvaetäisyys, ettei me aiheuta niille mitään vahinkoa. Pelialueesta on myöskin pois off-game-alue ja tää parkkipaikka luonnollisesti. Pelikäy! Tykästyy siihen tuo armeija tuohon huoneeseen niin paljon. Jossain tuossa kalliolla häiri ainakin yksi annu, varmaan useampi. On joo, jos vaan... Mä en tiedä, kun... Topi, näitkö sen? Joo, se on siis samas kohta. Peli ohi! Peli ohi! Peli ohi!
täydellinen dominointi. Vähän ehkä tiimien taskus voisi olla kohdillaan. Espoo näyttää, kuinka vedetään.